Onko Hesarin toimittajat syyllistynyt maanpetosrikokseen? Tätä selvitetään nyt alkaneessa oikeudenkäynnissä. Jos tästä tulisi lainvoimainen tuomio, kun nämä rikosnimikkeet ovat näin voimallisia, niin sitten sen jälkeen Suomi ei ole enää lehdistönvapausmielessä sama maa kuin aikaisemmin. Tämä keissi juontaa juurensa Hesarin joulukuussa 2017 julkaisemaan juttuun, joka käsitteli puolustusvoimien viestikoekeskusta ja siellä tehtävää sotilastiedustelua. Tästä paikasta oli kerrottu aiemmin vain vähän julkisuuteen, mutta tämä juttu paljasti siitä yksityiskohtaisia tietoja ja sen teossa käytettiin salaisiksi määriteltyjä asiakirjoja. Ja puolustusvoimien mielestä näiden tietojen julkaisu rikkoi lakia. Tässä tapauksessa on nähty käänteitä, jotka on kuin suoraa jostain toimintaelokuvasta. Joten tällä videolla mä käyn läpi, miten nämä tapahtumat on haastehakemuksen mukaan edennyt ja miten toimittajat puolustautuu näitä väitteitä vastaan. Noniin. Tavallaan koko hommassa on vastakkain Hesarin toimittajat ja puolustusvoimat. Lokakuussa 2021 syytteet sai toimittajat Laura Halminen ja Tuomo Pietiläinen sekä politiikan toimituksen silloinen esihenkilö Kalle Silverberg. Heitä syytetään turvallisuussalaisuuden paljastamisesta ja turvallisuussalaisuuden paljastamisen yrityksestä, jotka on siis maanpetosrikoksia. Nämä syytteet liittyy siis siihen Hesarin joulukuussa 2017 julkaisemaan artikkeliin sekä suunniteltuihin artikkeleihin. Niiden tekijät oli Halminen ja Pietiläinen. Mutta oikeastaan tämä kaikki alkoi jo paljon jutun julkaisua aiemmin. Tämän kaiken keskiössä olevan salaiseksi leimatun materiaali epäillään päätyneen Hesarille vuonna 2014. Silloin Tuomo Pietiläinen haastatteli EU:n sotilasesikunnan sotilastiedustelun silloista päällikköä Georgi Alafutsoffia. Epäilyksenä on, että tässä tilanteessa Pietiläinen sai haltuunsa muistitiku, jolla saattoi olla salaista materiaalia. Puhutaan myös turvaluokitellusta materiaalista. Puolustusvoimat oli määritellyt asiakirjat suojaustasolle 1-4, eli niiden näkemyksen mukaan ne kovimman suojausluokan tiedot voisi paljastuessa aiheuttaa erityisen suurta vahinkoa yleiselle edulle. Tästä tämä juttuprojekti lähtee pikkuhiljaa etenee, mutta puoli vuotta ennen jutun julkaisua Laura Halminen alkaa epäröidä. Hän on toimitukselta salaa yhteydessä puolustusvoimiin ja kertoo, että Hesarilla on hallussa materiaalia, jota sillä ei pitäisi olla. Tämä ei kuitenkaan pysäytä juttuprosessia, vaan muutamaa päivää ennen jutun julkaisua Halminen etsii netistä tietoa maanpetosrikoksista ja lähettää sähköpostilla Pietiläiselle turvallisuussalaisuuden paljastamisen lainkohan ja pohtii, pitäisikö olla yhteydessä sanoman juristeihin. Silverberg saa artikkelin tarkastettavaksi. Ja sitten tämä juttu menee julki. Ja sen jälkeen käynnistyy tapahtumasarja, joka oli kuin suoraa elokuvasta. Jutun julkaisun jälkeisenä päivänä toimittaja Laura Halminen soittaa hätäkeskukseen. Puhelussa Halminen kertoo, että kerrostalon kellarissa palaa, koska tietokoneen akku on räjähtänyt. Kun tämä puhelu etenee, niin käy ilmi, että tämä akun räjähtäminen johtuu siitä, että Laura Halminen on lyönyt tietokonetta vasaralla, koska hänen mukaansa kyseessä on lähdesuojatapaus. Ja tässä vaiheessa päivystäjä ilmoittaa Halmiselle, että poliisikin tulee paikalle. Joo, Halminen toteaa, että voi helvetin 16. Tämän seurauksena Halmisen kotiin tehtiin kotietsintä, jonka yhteydessä poliisi takavarikoi useita esineitä. Halmisen mielestä kotietsintä oli laiton ja sitä käsiteltiin oikeudessa, mutta se todettiin lailliseksi. Kuitenkin korkein oikeus päätti, että poliisi ei saa käyttää takavarikoitua materiaalia tapauksen tutkinnassa, koska se voisi paljastaa Halmisen tietolähteen. Ja tämä on tärkeä pointti, koska meillä on lakiin kirjattu lähdesuoja. Ja tämä tarkoittaa, että toimittajalla on oikeus olla kertomatta, keneltä se on tiedot saanut. Lähdesuojalaki pykättiin aikanaan siksi, että ihmiset vois kertoa toimittajille epäkohtia vallankäyttäjien toiminnasta ilman, että heille kostetaan tai annetaan kovia rangaistuksia. Ja lähdesuojaan toimittajat aikoo vedota myös oikeudessa. Tässä oikeudenkäynnissä ei ole relevanttia, kuka ne tiedot on antanut, vaan se, kenen vastuulla tämän tiedon julkaisu on ollut? Lähtökohtaisesti vastaava päätoimittaja vastaa aina kaikista sisällöstä juridisesti. Tämä tyyppi on Hesarin päätoimittaja Kaius Niemi. Ja häntä epäiltiin näistä samoista rikoksista, mutta häntä ei kuitenkaan niistä lopulta syytetty. Ja tämä on monelle vähän yllättävää, koska niin kuin hän itsekin sanoi, yleensä päätoimittajalla on loppukädessä vastuu siitä, mitä julkaistaan.
Ja tämä on tärkeä osa toimittajien puolustusta. Heidän näkemyksensä mukaan yksittäiset toimittajat ei ole tehnyt päätöstä julkaisemisesta. Eivätkä sitten voi olla syyllistyneitä näihin rikoksiin. Toimittaja ei sellaisena ole julkistanut eikä tehnyt julkistamispäätöstä. Tämän lisäksi puolustus vetoo siihen, että kaikki jutun tiedot on olleet julkisesti saatavilla. Että kysymys on ollut kaikilta osin julkisista lähteistä saatavissa, niin kysymys ei voi olla turvallisuussalaisuuksista. Syyttäjät puolestaan sitä mieltä, että Hesarin toimittajat ties jutun sisältävän turvallisuuden vuoksi salassa pidettävää tietoa, ja puolustusvoimat oli myös varoittaneet heitä rikosvastuusta, mikäli juttu julkaistaisi. Mutta tämä kaikki tiivistyy lopulta yhteen kysymykseen. Oliko Hesarilla oikeus julkaista tietoja viestikoekeskuksesta ja sotilastiedustelusta? Ja tähän liittyy se, miksi Hesari halusi tehdä tämän jutun. Helsingin Sanomat perusteli tätä juttua sillä, että tohon aikaan Suomessa oltiin säätämässä uusia tiedustelulakeja, jotka vaikutti kansalaisten perusoikeuksiin. Ja viestikoekeskus liittyi näihin lakiuudistuksiin oleellisesti. Mutta nyt oikeudessa sitten päätetään, oliko tämä riittävän painava syy tämän tiedon julkaisu. Mitä mieltä sä oot tästä hommasta? Kommentoi tonne jotain, jos ajatuksia heräs. Ja tilaa kanavaa.